Halla. Tule. Tule. Ai Joo, sinä sanot. Halla. Tule. Hieno tyttö. Joo, Halla mölisi. Maahan. Joo, hyvä. Masu. Näytä Masu. Näytä Masu kunnolla. Näytä Masu. Missä Masu? Masu. No ei tuosta ei kukaan näe mitään Masua. Näytä kunnolla Masu. Missä Halla? Missä Nami? Täällä. Mahtava Nami. Olipa Halla urhea, Halla haki Nami. Hyvä tyttö. Hyvä. Hieno tyttö. Istu. Hyvä. Mä tässä. Kiitos. Hyvä. Halla missään nenä. Hyvä. Nenä. Hyvä. Masu. Masu. Näytä Masu. Ihan